Tänään olisi tarkoitus mennä tuonne Ullavan Lähdenevalle ja siellä keskellä olevalle Louenlammelle. Ensimmäisenä pitäisi mennä tuosta nevojen välistä, Valkeanevan ja Lähdenevan välistä tuonne toiselle puolelle. Täällä ainakin vaikuttaisi olevan aivan hyvin evästä. Hän suut makiaksi, niin jaksaa sitten tarpoa taas. Tässä on sitten puoliväli kallio ja kartasta kahtoi, että tämmönen paikka on ja ajattelin pitää juomatauon tässä. Saatoin vähän ottaa enemmän tältä kalliolta. Mutta tämmösiä nämä kalliot on täällä meillä Keski-Pohjanmaalla. Meneekö synkän puoleiseksi laittoi tuon kelin yhtäkkiä. Toivotaan, ettei tuu sajetta. Vähän se tässä koko aika vähän ropisoo, mutta ettei tuu iso saje. Antaa sataa. Kyllä se siitä aikana loppuu. Löytyy kuitenkin yllättävänkin hyvä paikka pitää sajetta. Kuiva istuinpaikka ja kaikki. Nyt mä näen sen. Tuolla se siintää. Huhhuh. Siellä näkyy. No nyt mä en taas näe sitä vettä. Tuolla sitä on, mutta niin, kartan mukaan pitäisi tuossakin olla. Ei pitänytkään. Valehtelin. Menin väärään suuntaan vaan. Ai että. Ja sateenkaarikin tuolla. Mä oon aivan puhkea. Louenlampi. Ja on se nätti. Aivan uskomattoman komia. Olen nyt ollut varmaan toista tuntia täällä ihailemassa tätä paikkaa. Yhtä hymyä koko äijä. Ihan niinkö aivan uskomattoman kaunis paikka. Lähdeneva ja Louenlampi. Ai että.